On niin ikävää, että mulla on näin ohuet hiukset tässä ohimolla. Saatistetään juurikasvu, mutta ei enää. Sillä mä löysin Hairfixin, joka on meikkiä mun omille hiuksille. Tätä on maailman helpoin käyttää ja tätä löytyy 10 eri sävyä. Sä laitat vaan tällä applikaattorilla tätä sun hiuksen tyveen ja se saa näyttää sun hiukset paljon runsaammilta ja juurikasvu häipyy saman tien. Ja mikä parasta? Tässä on kosteuden ja hien kestävyys, joten se oikeasti takaa sen, että tämä pysyy sulla sen koko päivän. Ja kyllähän sen nyt heti näkee. Mulla paljon runsaamman näköinen ohimo, kun mä laitan tätä. Anna Hairfixin tehdä taijat, oot sä sitten mies tai nainen, nuori tai vanha, on sulla sitten juurikasvua tai ohuet hiukset. Niin kato, lopputulos on huikea. Kuka meistä ei haluaisi oikeasti tuuheen näköistä tukkaa? Mä niin rakastan tätä tuotetta, hanki säkin.